Moikka, mä oon Jasmin Hamid. Muistahan katsoa Kato TV:tä tänään Stadi TV:ltä. Luvassa muun muassa seuraavaa. Pirkko oli sitten tällainen vakuuttava. Alkaako sieltä tulla Pirkkoa yhtään? No niin, nyt sieltä alkoi tulee jo pikkasen. Niin sähän osaat laulaa ilmeisesti. Lähtisikö pientä laulua? No ei lähde. Laula ukkonnoa. Isabella ei laula. Sähän olit siellä spurkuvaihe, taisi olla päällä, niin sanot. Tämä vaihe.